No. No ei se Elina suostu näyttää naamaansa. Haittaako? Montako kertaa tää pitää sulle oikein selittää? Sulla on tasan viikko aikaa hoitaa se nauha. Tää on sun viimeinen mahdollisuutes. Ota tai jätä. No tiedät ihan hyvin, että minä yksi asu. No, niinpä. Sun äiti olisi pitänyt opettaa pojalleen, että pokeripöytään ei tulla pelaamaan pajatsoa. Se on tulos tai ulos. Naama sitten varmaan näy. Ei. Mä haluan loput raat sitten heti. Joo, totta kai.
Velenkakirja kyllä ensin. Кто ты, блядь, сказал? Да все вы нахуй чухи думаете, что русские женщины такие же шлюхи, как ваши матери! Да ты посмотри на себя, урод, на кого ты похож! Да ни одна, сука, русская женщина с тобой в жизни не ляжет в постель, блядь! Урод, блядь! Козёл, нахуй!